ei ole helppoa kuvata tuota kuuta läheltä. No pimeällä monesti yrittänyt, kun siinä näkyy silloin niin kivasti ne kaikki jutut, mutta ei se silloin, se ei onnistu. Tälleen päivällä se onnistuu vielä näkee no kraaterit jollain tavalla. Vanha koira mennä jurmuttaa. Kyllähän se on. Semmosta vanhalla koiralla tuo elämä jo. Sillä kävelee liian nopeasti, että se jaksaa. Pissin tekee. Ai, miten hyvää. Hieno pissi. Hyvä näätä. Hyvä. Tehdään kakkakin vielä. On se sen mukavampi. Keväisiä maisemia. Eihän se näätä paljon jaksa kävellä. Pikkusen kuitenkin. Ja nyt sillä on nämä lumet, että vähän laajemmalla alalla pyörimme niin. Eri paikoissa. Siinäpä se. Tämä on vähän ystävissä tämä on. Kävelemä. Niinhän se on kuin tiellä. Tämmöisellä, kun ei tuolla isolle tielle voi mennä. Kyllähän tuolla tänäänkin kävelin isolla tiellä koiran kanssa. Mm. Ihminen, mutta en mie lähde näitä. Näitä sinne. Eikä tottuneet tuohon meidän aapien oikeudet. Ei. Säikähtäävät vielä. Eikä muutenkaan tämmöiset pienet hirveitä lenkkejä tee, mutta tuonne mehtään, kunhan päästään. Siellähän on taas kivaa sitten. Kielometässä käy. Ei, tosin näitä tuskin jaksaa enää sinne asti kävellä. Sinne on niin pitkä matka. Vai mitä luulet? No se on. Missä on se kielohomma? Se on tuolla meidän maiden rajalla ihan. Ihan rajalla, takarajalla. Siinä on kuitenkin aika pitkä matka. Niin on. Se on hieno. Tää kohta on ihana, tässä päästään tälleen kivasti aurinkoon. Mennään siihen harventaa tuota mehtää ikinä. Kyllä kanssa joskus voi vähän puhuista, niin. Mutta ei sitä nyt. Tähän on hirmu hyvä näkösuoja niin. Ja äänisuoja. Niin, ja siinä on lommelta. Niin, ja sitten toisaalta niin kuin jänikset tyttö, että tähän niillä sinne on. Joku varmaan mielellään löys nurinnut. Jopa ne tekee omallansa mitä huvittaa. Siinä antaa sulaa maata. Tätähän vähän tämmöisellä isommalla kaalalla. Sen huomasin tästä uudesta kännykästä, että se ottaa sen äänen nyt kyllä aika herkästi. Jos autollakin ajaa, niin sitten sen kaiken muunkin äänen, moottorin äänen, samaten tuulen äänen. Kaiken sellaisenkin. Niin. Että ei eritellä niitä sinne. Ei äly eritellä niin. Mutta siis ei ole. Kaikki hyvä ei ole aina pelkästään hyvää, vaan siinä tulee paljon häiriöä. Eipähän tähän sitä mikkiä tässä on. No. Sitten mennään aurinkoon vasta sitten. On kyllä. Onko noissa muuten pajunkissoja missä? Onko täällä pajuja nääksi? Lähinnä pajuja on, mutta minä tiedän. Mulla on kyllä silmiä jo pitemmän aikaa kirveli. Tänäänkin on tuntunut silmissä. Semmonen kutina, että jotakin täällä on, mutta eikö nää pajunkissa? En oo pajujakaan kyllä. Eipä näitä naapurin puolelta saisi kuin ottaa. Tää aukio on naapureita. Tuo aukio-ossus. Ja. Kevään tuoksu. Ihana tuoksu on täällä. Sulaani. Niin, ja kyllähän se vielä tuoksuu kaikki siskon jäljet. Harmillisesti. Ihmettelee minnekä se on hävinnyt. Kylläpä se tietää. Näkihän se ruumi.
Eikä nyt koira niin tyhmää ole, ettei tiedä. Eikä tässäkään ole pajuja. Vai eikö niissä vaan ole kissoja? Mitäs nuo on sitten nuo, jos ei pajuja, leppiäkö ne on? Tuossa on pajuja kyllä, mutta eikö ole kissoja? Ei oo. Outoa. Yleensähän niitä on ollut sitten siinä sinun mökin takanakin. Ne nyt on vielä kerennä oikein hommaa, mutta kun niin kovaan pakkaskaavan piti tähän, joku vasta muutama päivä lämmintä. Niin, pitää se. Nythän on kevät alkanut. Minä olen päättänyt, että kevät on tullut. On, silloin se on tullut. Silloin se on kevät tullut. Lähetys kuuluu vaan toisesta. Pysähdy välillä, jos hyvä sää. Niin, no ainapa tuo on tuossa. Niin. Sopanut jotta tutin. Niin. Kyllä vaikka olisi miten vanha koira, niin kyllä se pikkuinen liike se vaan hyvää tekee. Silti ja vaikka ei paljon, niin vähän. Niin, näet katsoita. Niin. Niin, se on näille tärkeä ollut aina, kun on. Tämä on käynyt, niin se on. Oho, on kohta kun tiedät. Ontuuko se vaan? Ei vaan kuvittelinko niin. Mä oon ykipäivä, kun tuttaa niin reunassa kuin. Niin. Enää kaikissa koko ajan jotta vittua. Pakottaako se? No sehän no, sehän. No niin. Ei kuvata tätä aurinkoa. Niin. Hieno. Tulipa hieno. Hieno kakka. Hieno, kun vaan tälleen päätä. Oi, miten oli hieno. Hyvä sekkä kakka, ei pihamalle tullut. Mm. Mitenkä me ei käyty tuolla järvellä ollenkaan? Ajatus oli tietysti, että käyvän, mutta... Niin, kävin kenenkalla siinä rannassa pyörähtämässä. Niin. Vähän jään puolella käännyin. Mutta... Niin, miepäs käyn tällä kameralla, jos tuolla lähellä. Siellähän se on se mökki. Ei se jää enää varmaan kestä. Ei sitä. Meillä tuntuu jää tällä, mutta vettä on noussutkin. Jaa. Ei tää enää enää on järkevää mennä sinne maantienäkkyyn siellä. Mihin sillä on kiire? Äiti ei saa jäädä kuvaamaan. Minulla on kiire. Ja tullaan. Eikö se tule? Aina se äiti jää kuvailemaan. Luontoa ei voi liikaa kuvata. Niin kuin tuommoista metsää. Se on niin hieno. Haukkametsä, eritoten hieno metsä. Näitäkin mielellään kävi siellä. Ei ole nyt pari vuotta ollut sille hirveästi tuossa mustikoita. Tässähän on ollut. Niin. Mutta nyt ei ole ollut. Harva siltä oli nyt. Niin. Kun silloin joskus oli tosi paljon. Eikä tuo nyt ole siinä, kun me on asuttu, niin paljon on kasvanutkaan. Tähän on harvennettu metsä. Viime vuonna vaan ei ollut. Siis pölyttäjiä. Siitä ei ole tarpeeksi. Siitä se johtuu. Mä en jaksa ennen niin paljon kuluttua, että pölyttä kulkaa. No ei. Varmaan kukka. Kohta nuo koivut muuttuu punertaviksi ja sitten ne muuttuu vihertäviksi. Kevät tulee. Semmosta. No, pitää kuvata lisää sitten, kunhan järkevämpäkin homma, niin kanavan kannalta järkevämpää. Vaikka onhan tää nyt järkevää. Eritoten järkevää. No niin. Nyt on taas yksi kiinnostava kurssi-ilta ohi. Ja. Mennäänpäs tänne tallille päin.
mitä täällä on tapahtunut. Jännitysmomentti. Onko jotain? Maalihan se tähän asti ainakin. Jotakin on maalattu. Hyvää iltoa. Mitä täällä on tapahtunut? Mä katson, onko mitään uuden näköistä. No onhan tällä jo näitä sähköjohtoja. Herranen aika. Muutama piuha on sillä silleen niinku hahmolilla. Hahmolla? Mitäs siellä nyt? En kyllä selätäkään oikein voi mitään kuvata. Mä tuun toiselle puolelle. Onnistuiko se tuolla se lämpärihomma tuolla Superronin? Joo, itse asiassa siellä reiästä varmaan näkyy se. Okei. Okay. Se. Eli se ei ollut liian paksu. Missä se riippuu täällä alla? Niin se tuolle tekee. Se, tuommoinen latuiska, se ohjaa. Onko siinä molemmilla puolilla tuota vai? On. Joo. Pehmeästi käypi. Se on semmoinen niinku pitkäänkin. Joo. Siitä nähen mukava. Eli lämpäri on nyt siinä. Nyt siinä tai osa lämpäri. Niin, kun sultahan joku osa vielä oli jossain muualla. Sieltä reunalta vielä puuttuu, sillä on se puhaltimen kopero ja sitten se kanava sitä puhaltimelta tälle varsinaiselle lämmityslaitteelle. Okei, sä oot nyt laittanut näitä johtoja tänne. Pujottelin vähän niitä tuossa sinne oletettuihin paikkoihin. Mitä nämä mutikat on? Siinä on releet. Tuon näköisiä releitä. No en ole mikään releiden asiantuntija kyllä, että siinä mielessä. Riittää kun toimii, niin se on silloin hyvä. Joo. Ne on vaan tavallaan semmosia katkaisijoita. Niin, jotka nämä. Jotka kytkee sähköä jonnekin pienellä herättelyllä. Joo. Jos se nyt mitään selventi. No en tiedä. Mitä sä nyt teet? Molelle selventi varmaan. No varmasti. Niin tässä mitä? On näitä tukirakenteita tähän tulloon monen kerroksen näitä. Okei. Okay. Ja tuossa varmaan tullaan sitten niinku ohjaukseen liittyviä vilkkuja ynnä muita juttuja. Tuo runko kasata tähän sitten vielä. Niin tuo. Niin. Tuo jellavan runko tähän väliin sitten jatkaa vielä tullaan noita lämpärin putkistoja ja kaiken näköisiä hässäköitä vielä. Joo. Tuollahan on noita vastakappaleita varmaan noille sitten. Joo. Noille on, johoille. On siellä vastakappaleita. Jotta. Onhan tuota. Kukumalla sen tuon kojelavan ohjaanpaneelin, mitä hän laitan. Ai niin miten? Nuo katkaisijat on toisessa mallissa tuolla puolella. Aa. Niitä on vähän monenlaisia tässä. Miten ne voi olla eri puolella? Niitä on. Tämä sähköjohtosarjakin, tämä on vähän tekijä, entäkö sen tälle vai tuolle puolelle. Okei. Joo, aika ovella. Se on semmoinen. Joko sulla on sauna lämpimässä? On, pitäis tota. Me näitä kanssa käytiin jo ulkona. En tiedä tekikö se mitään, mutta käytiin vielä katsomassa heippaa, vaikka sä olit sen ottanutkin. Niin. Ai kun tähän tullaan sinne kojella mun väliin vielä. Vielä sillä lailla viisi. Ai sinne tullut. Tuolla tuo niin. Tästä se ei oikein temmo tähän asiaan. Periaatteessa tuonne ylte. Ai tuonne ylös. Onko se näin päin? Jospa se on niin päin. Ei se on niin päin. Nytpäs tulikin sitten ongelma. Etkä panna väärinpäin niitä. Ei kun tuo oli tuolla jo. Mutta oot se varmaan, se on just se vai onko vielä jotain? Ei kun sun tulee ylemmäs tulee. Aa. Se on se syy. Se on tulla piilossa tuo yksi ruumi. Okei. Okay. Se
asia. Mikä se sitä hämääs? Se sitä hämääs. Sähköjohtosarja kuolas on se paha. Nyt se rukkaa. Joo. Minä, että tähän se kyllä kuuluu. Muutama ruuvi vielä pitää vääntää, että pääsee niin kuin menemään. Mitä siellä pani sinne tervako? No, arvo kolme. Voi nyt sitä auto haasee taas niin tervalle, ettei tässä pysty olemaan. Onnes ei ole miu auto. Jos mulle tekisit, mie kieltäisin tervan käytön sisätiloissa. Koska on se haju, niin kuin se on ihan yksi migreenin lähde. On, mutta emme tätä ole muualle käyttänä tässä, kun tuota näihin ruuveihin. Joo, ja sullakin itselläsi on migreeni aina, niin ei kannata. Sisähommissa viljellä siis. Ja haakotuttamaan alkaa. Se on paikallaan istunut pitkän aikaa. Varustelua. Joo, tämä on sitä. Nimenomaan sitä. No, tässä pääselee monelle, mitä tämmönen hoji on syönyt. Niin, kyllä. Siitäkö se on? Tänne menee vielä nuopilot. Huomenna jo perjantai. Joo. Tintti on ollut viikon kuollen. Eikö se perjantainahan se oli? Joo, kyllä huomenna viikko. Jokohan nää tän masennus ruppeis helpottamaan. Kyllä sit vähän tänne on syönyt. Niin. Sekin on niin vanha ressukka. Kyllä, mutta minä luulen, että minä tässä nyt tänä päivänä enemmän. Meinasitkö luovuttaa? Kyllä se pakko on saunan lähteä. Joo. Oi, oi, oi. Kuiten niin hahmollaan tämä. Onhan tuo nyt aika mukava. Siis oot saanut siitä sen johtonipun pois tuolta perästä. Ei sillä ole enää mitään. Seuraavat osat ruppee väkisin jo näkymään niin kuin semmosia, mitkä on jo päällepäin näkyviä osia. Joo. Niin. Tuleeko vielä muita nyt johtoja kuin mitä nyt oot nuo laittanut? Tuolla ei ottaa vielä lattialla. Ja kun ne on jo kiinni on täällä. Se on sitä johtosarja. No, kyllä kiinni. Tämä. Mihinkäs ne tulee? Tänne ne tuli. Silleen. Moottorille ja keulalle, jota ei vielä oo. Joo. Miten moottorillakin noin paljon kaikkea johtoa pitää olla? On siellä. Tietähän tullut tuota. Mihinkä se tarvii niitä? Johtosarja, jossa on tuolla laatikon pelä, niin se on. Se on siellä. Tietysti startti tarvii, mutta mikäs muu? Tulpat tarviiko? Me oikeasti en niin tiedä, että mihinkä tarvii. Niin tässä ei tuota tarvii, tulupille on. Eikö? No mihinkä sitten noita noin paljon tarvii? Kun tuossa on vaikka kuinka paljon päitä. Siellä on, että tieltä tullut. Vaihelatikon puolelta sieltä tullaan tuota peruutusvalojen neliveon ja sitten tuota, yksi menee tuonne kytkinkopalle, näistä tulee tieto tuolle kierroslukumittarille. Ja tuossa on sitten tuota, tähän syöttöpumpun ohjaan moottorille tulevat piuhat. Joo. Se ohjaa tuon syöttöpumpun sammutukset ja pakkosyötöt sun muut, mitä tarvii. Niin. Täällä on sitten, tässä on pääsyötö tuolle akulle. Ja siitä varmaan vielä jatkuu, sitten menee vielä ajovaloille tuonne eteenpäin. Entäs nuo tuossa? Tässä on hehkutuksen relleen.
sähköjä nämä ja sitten siellä oli lasinpesulle. Eli ihan tommosia tavallisia juttuja. Juu. Okei. Tässäkin on jotain näitä. Tietysti tuota, tämän pyöritykseen pitää olla jotain. Se pyörii mekaanisesti sinne. Ai jaa, eikö se pyörikään sähköllä? Sähköllä saadaan alakuvahtimoottorilla. Ai jaa. Minä olen luullut, että nuo toimii sähköllä. Kun joskus on sammuttaa auto, niin sehän jää pyörimään. Toimiihan ne nykyään monessa, mutta näissä se on ihan mekaaninen juttu. Jaa. Entäs nämä täällä vielä? Minä nyt haluan tietää kaikki. Ihan jokkesta tuohon. No ei, mutta silleen niin kuin suurin noin piirtein. Mutta vielä on tuota... Tuossa on moottorille menevät. Tuolla on tuonne lämpötila-anturille ja... Tuossa on laturille päättyvät piuhat ja... Niin. Tuolla on lattaa säätimelle ja... Joo. Tuossa on tuonne alipainelle menevät tuohon säälijälle tunnistin. Okei, joo. Ja tämä on tuohon, jarrunesten merkkivaloille ja joo, tämä menee sitten eteeni ajovaloille ja liikuille ja kaikille äänimerkille. No, mutta nythän se niinku paremmin ymmärtää tuon. Siis ihan mukavahan nuo on tietää ja ymmärtää, että nämä toiminnat. Mutta minä jo vähän korjailin johtosarjoa, tämän jätin vielä korjaamatta, että se on tässä hyvällä paikalla. Mennät siihen korjata. Tämä puhuttuu se teepaksi ja uudelleenkin. Joo. Ei heti johottaisi sinällä, että ei niissä ole mitään. No hyvä. Nyt en tuota vähän tiedä paremmin noita johtojen tarkoituksia. Joo. Tietysti kyllähän ne kaikki varmaan tietää. Ei ne kaikki miehetkään ehkä tiedä. Eikä nyt kaikki ole näitä johtoja tarvinnut laitella. On ollut, se taitaa olla vähän semmoista. Ei niin selvä asia. Niin. Mutta se on selvä, että autossa on valot ja sitten, että siinä on kaiken maailman alipainen juttuja ja muita merkkivaloja ja kyllä, tämmöisiä antureita. Tämähän on sinällään niin tälleen perustietämyksessä ihan niin, hyvä, kun tämä on tämmöinen vähän yksinkertaisempi auto. Niin onkin, tämä on hyvä. Tässä ei ole niin paljon tätä virtaa ja sähköä. Mm, ihan mielenkiintoisia tietää tuommoiset. Kyllä. No, pitääkö sinne saunaan lähteä sitten? Joo, niin se on tehty. Tämmönen oli tämä päivä meillä nyt ja kellohan on jo, mitä se Karvinen sanoo, 8:55. Joo, niin se sanoo. Kyllä se sanoo sen, että lopetetaan tältä päivältä. Näinhän se on tehty. Kiitoksia taas seurasta. Kiitämme.